Joo, mä lähden kaupungille kavereiden kanssa. Hei, oletko sä nyt ihan varma, että sulla on tarpeeksi vaatteita? Siellä on tosi kylmä. Hei, nyt mä hain sulle kyllä pitkät kalsarit. Voi kauhia, onpas siellä jo pimeetä. Voi. Et sä oot vielä kovin vanha. Siis sä oot vielä tommonen pieni, kaupungilla on tosi vaarallista, hei. Et sä voi lähteä sinne. Ne ei koskaan tottele. Janne tulee meisit koht kylään. Äiti? No mulla on täällä kaapissa pannareita. Mä voin laittaa ne lämpimään kun se tulee. Voitte sitten syödä ja mulla on täällä kaapissa sitten karkkeja ja keksiäkin voitte sitten syödä ja kun kavereita tulee kylään, niin voi antaa niille sitten herkkuja. Äiti, mitä me tähän kesällä? Joo siis, kato mä oon täältä katsellut vähän tämmösiä, että ulkomaan matkat olisi ihan kivoja, niin sä voit aika kysyä sun kavereilta niitä sitten mukaan, että jos vaikka tulisi joku 5 kaveri, koska ei se silleen kallista, me voidaan maksaa ne, koska sulla on niin kivoja kavereita, että ja sit mä ajattelin, että me voitais käydä myös vielä jossain kylpylässä tämän kesän aikana ja laivamatkakin olisi ihan kiva. Ja tehtäisikö näin? Menesikö Janne kysymään vähän sun kavereitas nyt, että mitä ne tykkäisit, mihin lähdettäisiin. Mä kattelen täältä kännykältä sitten, että mitä matkoja mä saisin täältä hyvin, niin sitten voidaan lähteä kaikki kaverit. Te voitte saada vaikka oma hotellihuoneenkin sieltä sitten ja mä voin maksaa teille ihan kaiken sieltä ja eiks kuulostakin kivalta? Ei kai haittaa, että mä tuun tänne vähän siivoskelemaan. Vähän täältä, kun täällä on niin sottasta. Oi kauheako, sä et mistään osaa huolehtia. Kaikki vaan täytyy mun tää siivota, kun mä tässä talossa kaikesta pidän huolen ja sä et ikinä pidä mistään huolta. Mun täytyy täällä kaikki siivota ja sun sottas vaan. Ei yhtään osata. Tules voi siitä sängyt makaamassa, sätkö mene ihan ryttyyn. Nyt sitten. Tääkin peitto on tähän jätetty tälle. Nyt on kyllä. Kestä huone ja siivottu siihen mennessä, kun mä tuun leikillä. Nyt pääs kotiaan ja